Okei, terve YouTube, eli se on Mr. Gamer täällä, ja tänään me pelataan taas heideitä. Joo, mulla on uusi tabletti, niin kuin olette jo varmaan kuullutkin. Joten mä tein nyt vähän tiuhaampaan tahtiin tätä näitä videoita. Tosiaan, eilen tuli pari videoa, 2, jos en väärin muista. No niin, sieltä se korppi kiitääkin. Ikävä kyllä ei, meillä ei oo sitä. Ja täälläkin pitäisi laittaa ikävä kyllä ei. Vaikka tästähän me oltaisiin kyllä saatu. Mutta kun mun pitää, minun on varmaan tätä vähän harvinaisempaa viljaa. Ui jesarja. No niin, sitten mä näitä kotkottajille ruokaa. No niin, se on vielä yksi näköinen. No niin, nyt ei ole yhtä näköistä enää. No, ehkä olisi jotenkin pitänyt ehkä farmaa tuota vehnää. Niin mä saisin sitten nopeasti tasoylityksen, koska sitten kaupan käynti. No ainahan mä voin ottaa näitä lehmiltä, onneksi maito. Saavutus avattu maitoparta. Okei. Ihan kohta. Tänne pitää olla. Ei mulla ei ole mitään ruokaa. No kohta on. Se on niin lähellä. Se on niin lähellä. 13 enää. Ja sen saa tästä. Mahtavaa. No joka tapauksessa sinne meni. Tavararekka. Ajaanko se muuten järveen, koska kattokaapa, tuossa on se järvi. Vai onkohan siinä joku silta? On ollut lapiokki. Hoidetaan sitten tämmöset rumat pois. No niin, mä pääsin jo 7-levolle. Jip ja jee! Tienvarsikoju on avattu. No niin, aloitetaan uusi. Ottakaa ihan pieni hetki. No joo, anteeksi, siinä tuli iskikää ja äiti käymään tuossa. Sanoma lehti tulee postilaatikkoon, siis siitä voit katsoa mitä muilla on myytävänä. Ei nyt. Oho, täällähän on aika paljon kaikkea. Mut hei, kato tuolla kananrehua. Se on jo myyty. Voi kökkymys. Harmitus. Onkohan täällä lehmänrehua? Missä? Oisko? Pyytääks tää apua? Kyllä tää pyytää oikeesti apua. Mihin? Tähän. Nää on aika hyvä farmi. Mekin säätetään joskus. Ollaan näin hyviä. Näitä kannattaa aina... Ei, mä menin Gregin farmille. No ihan sama. Siellä nyt ei ollut mitään yllättävää. Haum. Ja pistetään omaa. Joo, tosiaan. Voisi laittaa jotain omaa myytiin. Niin kuin vaikka unia. Näis. Ja tosiaan jos mietitte, että kuka tää koirafani farm on, niin se on mun jossain videossa mainittu pikkusiska. Ottaako riskin? Mä en tykkää ottaa riskiä. Joka tapauksessa tää on mun pikkusiskon farmi. Seuraajien määrä 0. Mä oon seuraajia. Ei ole uusia kaveripyyntöjä.
Kova fani farm. Jää palveluun Facebook ja käy vaihtokauppaa kavereiden kanssa. Älä näytä uudelle. Mä en jaksa tuota. Kukaan ei ole vielä ostanut minun kanan munioni. Mutta ostaakohan joku kenties maissia? Kysymysmerkki. Saanko minä nyt kanarahoitusta? Ei, mä tarvin soijapapuja. Mutta mitäs mä täältä voin muuten nyt ostaa? Sokerimylly. Siihen. No niin, mulla ei ole riittävästi rahaa. Oi rip. Onneksi pelto on aina halpaa ja hyvää. Pelto on aina halpaa. Pelto on aina hyvää. Pellosta on mulle paljon hyötyä. Ja tosiaan mun pikkusisko oli ennen aika hyvää. Mäkin pelasin ennen heidöitä, mut sitten mun entinen Samsung hajosi ja mä sain Microsoftin. Ketäs nää? Farmiapurit tulevat tasolla 33. Aha. Nää on siis jotain farmiapureja. Ja täällä on sellaisiakin. Voisin pistää soijapapua. Eiku niinku mun piti soijapapuista tuli mieleen, et myisköhän joku soijapapua täällä. Ui, neljä lapioa, mä ostan ne. Ei! Kato, kun työkalut on aina hyviä. Ja ne menee niin äkkiä, kun semmosen löytää lähestä, niin... Yksi naula, 270, mulla ei tarhat, ja se muutenkin on myyty. Tullus 10 kappaletta nauloja ja tommosia hyviä. Tää on aika hyvä farma. Kattokaa noita vääriä. Ei oskohan tää pyytäisikö jotain kananmunaa tai sellaista. Käy. Okei, ei mulla ole edes niin paljon nyt. Niille lampaat on valmiita. Ja osa kanoista. Tämä farmi tässä. Sikaa! Mikä on tuo nimi? En minä mitään. Varmi poistettu seurannasta. Joo, minä mitään tämmöstä. Okay, on se kyllä aika hieno farmi joten. Joo, hieno nimi varsinkin. Ui, tuolla on tuommoinen. Jee. Täällä on aika paljon kissoja ja kaikki eläimiä. Mitäs tuolla tapahtuu? Aika paljon kettuja. What? Oikeesti. Minkä pois siitä? Hei. Minkä pois? Nyt heti. Hopi. No. Annetaan niiden sitten olla se. Häiritän niiden epäilyttäviä ruohoja. Nu. Luetaan lehde. Oisiko jo nyt joku laittanut myyntiin? Sojapapua! Leipomuolavuus pistää leipä. Maisileipä, toi on hyvä. Onko mulle mitään? Oota, mistä mä saisin eniten rahaa ja eniten expaa? Eniten expaa saisi Joonin Salomilta, mutta sieltä saisi kaikkein vähiten rahaa. Eniten rahaa saisi Susanin kaupalta, mutta sieltä saisi vähiten expaa. Kinkkinen paikka, rahaa vai expaa? Kyllä raha on tärkeintä, koska expaa sitä saa koko ajan. Joten... Tuolla on joku samalla kuin mun mielestä. Katsotaan taas, mitäs kaikkea täällä on. Uh-huh. Aika paljon tämmösiä laatikoita. Se on aika lailla samanlainen kuin me. Mut sillä on vaan tuo tuossa eikä tuossa. Lato on tuolla.
Muuten melko lailla samalla kuin me, paitsi että sillä on meijeriä. Meillähän on. Mutta nyt pikimmittä puhetta Uudenkku. Mä menin huuteen. Ei kun asuimme siinä. Kanaan rehuiset, kaks sahaa, juu, ei voi enää saada. Mut kanaan rehumaa en saada. Se on hyvä. Hyvä. En oo kyllä maistanut. Enkä kyllä aio maistaakaan, mutta... Tänällä. Meillä vaan tullut niin paljon kaikkea. Anteeksi. Juttuja. Jubelis, jäbelis, jubelis, juu. Jäbelis, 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 juu. Tää on vähän sillä lailla tylsää, ettei tässä ole hirveesti mitään tekemistä. No nyt tulee asendan asiakas. Mä voisin ostaa tähän vähän timantteja. Meillä on siis tämä naapurusto. Tarkoituksena tehdä mun pikkusiskon kanssa oma naapurusto. Jonne... Ei saisi liittyä muut kuin me. Anteeksi, jos me... Jos tää haukuttelu vähän kuuluu. On tosiaan vähän väsynyt. No, en nyt hirveesti, mutta... Katoin eilen sen Hobbiti odottamaton matka, mikä tuli eilen, koska tänään on Tapanin päivä. Se tuli eilen, niin tuli Hobbiti odottamaton matka ja tänään tulee se Smaugin autioittama maa. Joten eiköhän tämä video ollut nyt tässä, joten se oli Mr. Gamer täällä ja se on moi.